sieltä sitä tullaan taas nyt sitten kerrankin. No, halt! Guten Abend. Guten Tag. Tulkaapas ulos sieltä, no niin justiinsa. Mitäs helvettiä, luuletteko te tällaisella käppänällä pääsevänne tähän meidän maahan näin vaan? No mikä ettei. Täältähän me on lähtenytkin. No perkele, kun nähdään tällä... Täällä on... Miksei no, se tullut? konepelti on tää. Onko tää teidän mielestä konepelti? Ei, kun tää saatanan syylleri. Se on niin on. konepelti. Joo. Sinne se tippu, joo. Niin, että kun se on nyt nimittäin niin, että kun kerran lähdetään maasta, niin pitää ajatella minkälaisella autolla lähdetään ja sit pitää ajatella, että kun ollaan tullissa, nyt nimittäin ollaan tullissa. Onks tää nyt tulli? Mitä varten? Eihän tässä ole mitään rajaakaan enää. No ei mistä ei tässä ole mitään rajaa, mutta se on kyllä niin, että tuossa teidän autossa jos sitä vähemmän rajaa. Mä katon niin tosta puuttuu esimerkiksi pultit takapyörissä. Joku yksi pultti. Toi, näet sä? Näen. Mutta onks tässä nyt olevinaan no Donnerwetter, mitä se helvettiä se on? Mitä se kaikki pultit olla? Mitä varten? No on se nyt merkillistä, kun ajatelkaa nyt, meillä on säännöt. Ja tää on semmonen romukasa, että jos tällaisella nyt ihminen lähtee liikkeelle, niin johan se on ihan vastuutonta. Ja perhe näkyy olevan umpijuomuksessa tuolla. Ei, siellä on satana kuin akka ja anoppi. No niin, mutta juomuksissa kuitenkin. Onhan eihän niitä selviä. Ja pakoputki menee sisään. Mutta todella pyörnyt on? Tässä enää mitään rajaa on näiden maiden välillä. Tässähän saa kulkea, mennä ja tulla. No ei sitä nyt ihan niin vaan mä tulla, että kerran kun on lähetty... etsimässä saatana ja ei oikein löytynyt mitään. Ei vain, no sen kyllä en oo ihmettele. Arkkitehti ja korkeasti koulutettu perkele, niin ei minkään näköistä työtä. Ja nyt tullaan takaisin, niin etköhän siellä saatana hujo pitäisi pian jotain rajaa mukaan. No täytyyhän joku raja olla, että me tietää, että mikä, mutta osin arvoisin kyllä jo kaukaa, että sieltä sitten tullaan. Meikäläisen on pakko ollut seistä täällä satana kaiket päivät tullaamassa ihmisiä. Niin, no siinä on syylerit taas. Niin, mutta eihän oikeastaan mitään maha, jos te kerran itä-saksalainen olette ja lännestä tuutte takaisin, niin menkää mun puolesta vaikka hevon helvettiin. Niin, mutta mitäs tässä... Mikä helvetin säädös? Ei se sulle kuulu. Auton pitäisi mukaan. Ei se sulle kuulu. Ei tän auton tarvii mitään säädöksiä täyttää. Tää on saatana... Ala vetää sit joo. Ihan hyvä auto. Ala vetää sit. Auf Wiedersehen! Auf Wiedersehen.